Moro! Ne on niin ihania nää unboxing-videot. Mutta on siinä semmonen juttu, että tehdään nyt. Jos joskus vaikka opittais tekee videoita. Kuinkahan mä tolta kohtaa? En mä juuri siinä näy, mutta ei mun rumalla naamalle niin väliä ole. Katsotaan, tämmönen ei oo taaskaan kaupallista yhteistyötä. Sais olla kyllä. Jonkunnäköistä jonkunkaan. Mutta eihän nyt tämmöisellä 1-2 1-2 tilaaja. Mitä niitä nyt on? Kiitoksia muuten tilaajille. Kumminkin. Siellä on, mä huomannut, että siellä on sitten semmosia, mitkä seuraa oikein. Jotakin videot menee hyvin. Mutta unboxaillaan tämmönen firma kuin Aero Motors. Ja toimitusaika nyt on torstai, ja kun lauantaina tuli, että tavarat on lähtenyt. Ja olisi varmaan tullut nopeamminkin, mutta mä kämmäsin sen maksun kanssa. Silloin sitten kun ne selvisi, että se maksu ei ollut mennyt. Jotkut on sanonut, että on tullut vieläkin nopeammin. Mun mielestä hinnat oli semmoset, kattokaa, hienosti pakattua nykyään. Hinnat oli semmoset, että oho, puukosta päähän. Että niin kun miellytti. Ja kama on tän merkkistä, se on jarrulevy. Pitäisi olla kyllä 2 kappaletta, kai siinä. Mahtuuko muuten tuossa olemaan? Kai nyt luulis, että yhdessä paketissa on 2. Merkki on tommosta. Et sanotaan, että mitä täältä Suomesta saa, niin oli edullista. Näitä ei Suomesta nyt sit saakkaan kaikkia tämmösiä noista tunnetuista liikkeistä sitten ehkä. Näitä täytyy nyt katsoa, että mitä on mikäkin. Mä voin pikkusen tosta avata. Täällä pitäisi olla tefoja. Joo. Tefoja, mutta jotkut tefat nyt tuli turhaa, tuli väärät sitten, otin väärällä koodilla, että saa nähdä nyt mitkä tossa on Kartaanin tukilaakeri. Joku väitti, että tää on huono merkki, mutta meille originaal lukee. Mulla on kyllä tuo se, pitäisköhän se antaa olla vielä paketissa. Pysyy tuoreena. Mä olisin kattonut tuota välystä vähän, että niin tuntuuko. No se ei ole ihan tiukin mahdollinen. Täytyy sitten katsoa. Mä varmaan kasaan sen sillä vanhalla, kun se oli tosi hyvän kuntoinen se itse laakeri. Mikäs tuo? On tämmöstä tilannetta. Ei no. Siinä onkin jännä. Ei hemmetti, en oo tämmöstä. Ei kun nyt muistan, kyllä. Kato kun on aikaa, joo. Tää on tonne. Kartaanin tääkin tulee sinne. Mutta tää ei välttämättä kyllä ole yhtään sopiva. Onpas jännä juttu. Tukilaakeri sen piti olla sinne. Tuo on varmaan jarrupalat ja nekin. Mä otin nyt kaikki tätä. Kuulis oleva hyvä merkki. Mazda. Ja kun siinä oli heti nyt, sanotaan nyt paikkakin mistä on ostettu, Motonetti, niin heti oli levyt kierrona. Levyt kierrona sano. Siinä oli semmoset, avataan toinenkin vielä. Tää ei varmaan muutu paljon tää sisältö tässä. Mutta on tässä nyt se, että nää on hienosti pakattu.
tilailla sen puolesta. Toimitusaika oli suht lyhyt, että ei tätä maalta kannattaisi lähteä mihinkään, jos ei ole semmoista hoppua. Ei tämmöset on mihinkään menossa. Ei. Arvatenkin. En tiedä mä otin joku väärä. Toivottavasti ne ei ollut ihan älyttömän kalliita. Joku tefat mä otin tämmöset väärät. Ihan väärään vehkeeseen, mutta elämä on semmoista väliä. Mikähän tuo on? Auki. No siellä on toi nyt sitten. Siinä on mitakki. Eli perään toi päätylaipan tai vetolaipan, mikä se nyt on, niin avataan tosta. Toi on se. Se nyt on oikein. Kyllä varmaan ne pienemmät tepat on nämä niin oikein siihen. Vähän sitä läjää sitä hommaa. Tuo on noin. Hetkinen. Näin kevyttä. En muista nyt sit taas. Mutta hienosti on pakattu. Pakko sanoa pointsit sille. Otetaan tää vielä auki. Mitä täällä on? Ei kun niin, kyllä nyt vasta muistuukin. Tuohon volkkareista, kun mä ajoin sen puuhun tuo risumettässä, niin aika jossakin osu tuossa kulkiessani, niin kovaan lumikökkäreeseen, niin siihen saa. Onko tää nyt semmonen kuin... No onhan se semmonen kuin piti. Hyvin edullinen, oli joku 7 € tai joku. Täytyy vaan katsoa, tuliko se oikealle puolelle. Ei ollut muuten toiselle puolelle, en löytänyt sitten. Mä olisin ottanut molemmat uudet. Nämä koristepilkut. Semmonen paketti. Ja nyt tässä nämä on vähän turhia nämä tämmöiset unboxaukset, mutta mun fiilis tässä kohtaa on, sanotaan sekin, niin mä en nyt näihin hintapolitiikkaan mene, kattokaa sieltä netistä. Onko sopiva hintasta kamaa täällä, mutta tulee nopeeta ja hyvin pakattu. Ja tavaraa on laatukamaa. Tällä äkkiseltään katsottuna. Että jos siitä olisi jollekin teille apua siellä, kattelette auton osia, niin tuoltakin voi katsella. Aero Motors. Mutta mä tilasin tämmöset. Se on kumminkin tulevaisuutta. Niin avataan, tehdään tämmönen perinteinen avausvideo. Mä en ole näitä mä en ole kattonut, tietenkään nämä on ihan paketissa vielä. Ja ei ole kaupallisessa yhteistyössä. Sanon paikan, mistä on tilannut. Tulfin, Lappajärvi. Ja. Täällähän pitäisi olla nyt sitten putken levitin tai semmonen ja sitten no nyt on puukkokin, että tämä homma käy vähän paremmin. Toi massa ulosvedin tai liukuvasarana, miksikä sitä sanotaan. Katsotaan ihan tästä, minkä näköistä kampetta sieltä tuli. Nielsen, en tiedä mitä maata. Onko Kiina? Eipä tiedä. Se varmaan tuo lukis
lukis pienellä. En nyt heti vakuuta, kun ei saa edes tätä auki. Aukes. No se on ihan sen näköinen, kun ajattelinkin, että siinä oli semmoinen, se oli lopussa se painavemmalla mosalla painolla oleva. Tää oli vähän kalliimpi ja tässä on vähemmän osia, mutta kas tää muuten nyt sitten on. No tämä tänne päähän, no kierteen mukaan ainakin on tää tänne päähän. Ja tonne tulee sitten tarvittavat vermeet. Mun käsitys on se. Hetkonen. Katsotaan nyt, että te näette jotain siitä, niin no kyllähän se sinne näkyy. Mä nyt ihan vaan katson tosta, että tää on edes semmonen, mitä nyt kuvittelis sen olevan. Niin, mutta ihan helpolla otetaan pois totakaan. Tässä on näköjään kaiken näköistä settiä sitten. Minkäköhän toikin pohjekin siinä näköjään jonkun näköinen on. Joo. Pisti vaan heti silmään, että mitenkä tähän tulee näitä kaikkia tämmösiä pieniä kiinni. Eiköhän se tolla pitäisi tulla. Ei siinä liian monta osaa ole tullut matkas, mutta tuli nyt jotain. Hitsaillaan sitten tuohon päähän lisää. On edes jonkun näköinen vehje. Joo. Tää oli sen 35 € tai jotain semmoista. Se on ihan semmonen kuin ajattelinkin sen olevan. Täällä pitäisi olla se levitystyökalu. Tää oli yli 100 sen vähän reilu, 115 tää oli. Ei oikein mistään saa. Ja toimituskulut oli ilman. Niilisseni pitäisi olla tääkin, en tiedä onko mikä merkki. Merkki tämä. Joo, muovia ainakin pilsi. Se on näköjään sitten toi. Onpahan nää ainakin koteloissa. Se voi avata oikein päin. Siis hyvä. No siellä on. Siellä on sitten. Tällä periaatteella toimiva. Eli kun tosta ruuvaa, niin se laajenee toi osa. Orenkaita tuli varalle. Ja eri kokoista lunssia sitten tohon. Tuolla saa ton ja tuolla saa ton. Jaha, nääkin on orenkaissa sitten nää. Mä kämmäsin heti tää homma. Saas nähdä mikä tämä on. Semmoset. Jotain alumiinia näyttäisi olevan heti tää. On niin kevyt.
Kato, sen saa mukavasti. Ja toi menisi nyt sitten tonne. Tätä kautta. Vähän on semmonen, ei niin viimeistelty. Mutta ei se hintakaan nyt ollut ihan kamala. Toi menee tohon. No, katsotaan nyt kuinka se sitten laajenee tosta. Ollaan se lähtee sitten laajentaa sitä. Tuli vaan mieleen, että kun nyt se on aika tasainen, en tiedä millaisen se sitten tekee. No se jää nähtäväksi, saako sillä mitään tehtyä. Semmoset kamppeet. Ei niistä paljon ole esiteltäviä. Kokeillaan saadaanko niille mitään tehtyä. Jossain kohtaa. Se on moro.